Haude. Hieno kola. Hieno kola. Nostetaanko me ylös? Joo. Hyvä. Pysy sinne. Sieltä. Noin. Pysy sinne. Älä nuole. Älä nuole. Enpä. Ei istu siinä. Nyt on hyvä nousta. Sinä nuolet vain koko ajan. Nyt just tuli vauva. Mm. Onko siellä se? Sille ei ole punkkia siellä. Ei ole myöskään palloa. Niin. Voi kola kuule. Nyt sä käyt siihen noin. Sitten täällä venytellään. Sitten me voidaan taputtaa. Jee! Meidän pyöräillä. Hui! Kun sä tykkää nuolla niin kovasti.